Jaa, konstaapeli on hyvä ja tulee kyyttiin vaan. Mitä siellä viuhut keskellä yötä tietä keskellä? Poliisiauto hajosi tohon tielle, että Jaa. Lähdetäänpäs menemään tosta, tarvitaan hiukan virka-apua, niin suoraan eteenpäin minä kerron sitten, että mihin mennään. Just, joo. Mie olen tässä Sekuvain, kato, mie on oikeastaan niin hakemassa nyt Antwerpenistä häätavaroita. Mie on ens pyhänä häät mulla siinä. Aivan. Mie menen naimessa. Kenen kanssa jos saa luvan kysyä? Maija Vilkkuma. Joo, niin joo, se on semmonen, mie olen paljon näitä ajellut näitä matkoja. Tästä vasemmalle Joo. heti. Joo. Eikö vasemmalle? Tarpeeksi kääntää oikealle, niin se on kohta vasen. Ei se ole temppuita mitään. Ja vähän jos saan pyytää, niin poliisin luvalla nyt voidaan mennä ylinopeuttakin. Jaha, se on mie ennenkin ajanut. Ja ilman luppaakin jopa. En mie aina kyselekään, jos mie saatan pikkusen polkassa kaasua. Tiedätkö se James Bondin? Onko siellä telekkarista nähnyt? Joo, totta kai. Joo, se on serkkupoika. Ajetaan Se nyt on Bondin Irja ja Arvin vanhin poika. Joo. Kyllä. Minä kerran kanssa juoksin kuule samalla tavalla kuin siekin äsken, niin minä juoksin, kato, mulla tuossa siinä Jyväskylän jälkeen, kun lähtee Hartolhan päin, niin siinä sippasi kuule naftapumppu meni poikki. Niin minä jouduin Espoosta juoksemalla hakkeen uuden naftapumppu, kun saa jatkaa matkaa. Nyt tehdään sillä tavalla, että pysäyttäkääpäs tähän. Just niin. Juoksemalla taitaa Saatan mie senkin tehdä. parempi. Jaha. Kyllä. Just niin. Kiitoksia tästä. Nyt Pidä itsesti miehen. Kyllä. Joo, kyllä Mauri aina jeleppaa, virkaa valtaa ei se ole. Ja pitää sen verran olla kunnallisvastuuta.